Kurre. Onko sulla iso laatikko? Onko sulla iso laatikko? Älä syö sitä, Jouko. Näytäks sä, kuinka iso laatikko sulla? Noin iso laatikko on pienellä kissalla. Ja se mahu edes kuvaan kokonaan. Kurre, miltä nyt tuntuu, kun ne iso laatikko? Miltä? Masentavalta. Niin. Mitä sä teet siellä laatikossa, Kurre? Mitä sä teet siellä laatikossa? Niin. Mitä sä teet siellä? Etikö sä sun possua sieltä? Possu on siis nyt sisällä laatikossa. Mutta niin on kohta kissakin. Ei Kurre, kun se on täällä sisällä. Niin, mikä sinne meni? Mikä sinne meni? Mikä meni laatikkoon? Mikä meni laatikkoon? Se possu. Niin, siellä on possu ja siellä on myös kissa. Vauva. No niin, sinne hukku. Sinne hukku. Pitääks me possu pois? Niin, katsotaan. Noin, ja possukin joutuu laatikkoon. Mm. Onko se sun lempparipankka? Onko? Lempparipaikka. Nyt. Thanks, kiitos mottatusta. Pöhkö.